Hyvää yötä, arvon herras ja rousväki. Tässä on PJ:n Advance Westfieldissä Zibernicardia vastaan. Muutama R-sopin ja yksi Huutin heittäjä matkassa. Keittäjä. Ja lähdetään pelaamaan etelää. Siinä on muutama pointti. Hevit eivät saa jäädä ei kutoseen valoissa tuohon tasanteelle ristituleen, koska helvetti, tankit eivät kestä ristitulta. Kukaan nyt olisi niin tyhmä tiesi ristituleen seisomaan, kun menee tuohon vähän alemmas. Hevit eivät valota tuosta ja hevit eivät pysty ampumaan. Sääntö numero 1, älä ole ristitulessa. Ja toisaalta kun menee tuonne alas, pystyy ampumaan tuon vihollisen medejä. Sääntö numero 2, pidä tykkisi koko ajan käytössä. Jos tykkisi ei ammu, mutta vihollisen tykit ampuu, niin tiimisi sulaa nopeammin kuin vihollisen tiimi. Aika yksinkertaista. Ja jos olisin tuossa ylhäällä, valoissa, ristitulessa, niin olisin räjähtänyt jo 1000 pillon päreiksi. Ja huomaatte vihollista ihan älytöntä toimintaa. Meillä on ihan liikaa porukkaa tuolla ylällä toimittamana. Meillä käytössä koko tiimi ampuu heidän medikoittaan. Ei pysty tekemään mitään. Ja kuten näette, niin Henkka oli Patsetillä ainut, kuka ei crossannut nurkkaan. Ja kaikki muut medit, Badgeria ei lasketa, ajoivat nurkkaan tappamaan vihollisen medit ensimmäisenä. Ja sillä me voitettiin nurkka, ja nyt voimme alkaa puhdistamaan keskusta. Ja tässä vaiheessa, kun peli on 7-1, vihollisen S-konkat kerkeät vasta mukaan toimintaan. Ja ne ovat käytännössä ihan ilmaisia meidän medikoille ammuttavaksi tuolta, koska hevit spottaavat pulldownista, ne eivät edes näe, kuka heitä ampuu. Ihan muutamalla maalaisjärkeen käyvällä asialla niin tulos on tätä luokkaa. Käytännössä vihollisilla ei ole edes voimaa tuhota meiltä enää yhtään tankkia, koska me hallitsemme karttaa. Käytännössä peli. Siinä vaiheessa kun peli on 9-4 tai 8-4, niin lopputulos on 15-4 siinä vaiheessa. Ja sieltä vielä kaivetaan vihollisen arti pois. Ja nyt syksyä kohti tarkoitus olisi saada taas enemmän katseltavaa ja nimenomaan tällaisia videoita CV:stä ja Advancesta, mistä aloittelevat vetäjät voisivat ottaa vähän vinkkiä ja katsoa, että mitenkä taktiikat skulaavat. Kiitos tästä ja ei muuta kuin palataan seuraavan videon äärellä.